Oi, no niin, oi. Puhutaanpas tänään vähän suuresta gangsterisodasta, perkate sentään, eli Sergio Leonen suurelokuva, joka valmistui vuonna 1984 ja sen pääosissa on Robert De Niro ja James Woods sekä koko liuta muita hienoja näyttelijöitä. Ja saakeli sentään sain kanavan katsojalta Michaelilta lahjoituksena tämän hienon 4Cult-julkaisun, italialaisen 4K Ultra HD-julkaisun, jossa on sitten tämä pidennetty versio. Ja sitä versiota mä en ollut ikinä nähnyt. Ja tässä videossa kerron teille, että mitähän siinä sitten oli lisää. Mutta ennen kuin mennään siihen versiointiin, niin täytyy selittää ensin teille, että mä taisin nähdä tämän elokuvan ihan ensimmäistä kertaa, kun se tuli MTV3 joskus 90-luvun alkupuolella sitten, ja se tuli 2 osassa. Samalla lailla 2 osassa, kun tää video on tässä, niin mulla tää hieno Showtimein VHS, tämmönen 2-nauhoinen setti. Ja samanlainen versio, kun oli myös sitten Suomessa toi DVD, sitä mulla ei ole enää. Mä korvasin sen aikanaan tällä Blu-raylla sitten, jossa on vaan 1 levy sitten. Ja itse asiassa tässäkin muuten on vaan 1 levy sitten sille leffalle. Mutta pointti oli siinä, että siinä MTV3 esityksessä, jos en nyt ihan väärin muista, se olisi tullut niin kuin peräkkäisinä sunnuntaina sitten ne eri osat. Ja otin sen nauhalle ja saatana, sitä tuli kyllä katsottua monta kertaa sitten silloin killinä. Ja se saavutti sitten tietynlaisen enigmaattisen kulttielokuvan tason tuolla meidän porukassa sitten. Ja tohon aikaan oli just taidettu nähdä sitten, ainakin mä olin nähnyt vasta justiin tuoreeltaan sitten tämä Mafiaveljet. Ja sitten ei tainnut olla vielä Casinoa tullut. Ja tämmöinen niinku kiinnostus tämmöiseen niinku mafia-elokuvaan alkoi niinku todellakin niinku kukkimaan siellä Hervannan suunnassa, mistä minä olen sitten. Ja kyllä, tää on aina olen pitänyt tätä aina niinku tosi ikonisena klassikkona kyllä, mutta vähän täytyy kyllä sanoa, että tämä ei ole ihan niin yhtä hyvä kuin jos sanotaan vaikkapa Sergio Leonen Huuliharppukosteja tai erityisesti Hyvät, pahat ja rumat, että mä oon aikanaan pitänyt tätä Leonen parhaimpana elokuvana, mutta täytyy ymmärtää se, että siis silloin kun mä olin ihan pieni killivesseli, niin mä en ihan kauheasti arvostanut noita lännen elokuvia vielä silloin, että se tuli vasta vähän myöhemmin tämä lännen elokuvien arvostus sitten, että silloin mä tykkäsin nimenomaan jostain kaikista Tarantinoista ja mafiaveljistä ja mafia-elokuvista ylipäänsä näin. Mutta kyllä mä nykyään pistän ne länkkärikin ihan sinne ihan kultakasteen kyllä näin. No elokuvahan on hyvin eeppinen tarina sitten tämmöistä Noodles-nimisestä gangsterista sitten, jota esittää Robert De Niro, ja se hyppii 3 aikakaudella sitten, ja niistä se kehystarina on se 80-luvulla vai 70-luvulla tapahtuva systeemi, ei se muuten on vielä aikaisemmin, se taitaa tapahtua 60-luvulla, se missä De Niro on vanhuksena siinä, ja se palaa sitten New Yorkiin kotihuudeilleen sitten selvittämään tämmöistä mysteeristä kirjettä, jonka on saanut sitten, että on kutsuttu johonkin juhliin, senaattori Bailey on kutsunut sen juhliin, ja sitten se on hämillään, että mitähän siellä tapahtuu, ja se joutui pakenemaan sieltä sitten tämmöisissä hämäräperäisissä merkeissä sieltä omilta kotiseudulta, ja sitten se on nyt sitten selvittää, että mistä siinä on kyse. Ja lisäksi sitten meillä on tämä 20-luvulla tapahtuva juttu sitten 30-luvulla, kun sitä nyt ei De Niro näyttele, mutta näytetään, että tämä Noodles on pieni killi ja tapaa sitten tämän Maxin, jota esittää James Woods, mutta siis ei tässä nuoruuden jaksossa, se olisi joku toinen näyttelijä tai lapsinäyttelijä, mitä en nyt tiedä, niin tässä kerrotaan tässä lapsuusosastossa se, että miten se tapaa tämän Maxin. Ja sitten yhdessä he perustavat tämän tämmöisen rikollisliigan sitten, kaikki ne hämäräperäisine keinoineen, ja heistä tulee sen asuinalueen kingejä. Ja sitten periaatteessa tämä on elokuvaystävyydestä. Ehdottomasti se on se pääteema tässä. Ja ystävyys, joka menee vähän pilalle siitä, että se toistavia vallanhimo ja toinen taas haluaisi pysyä pitää vähän menneisyydestä kiinni. Itse asiassa tässä on monta mielenkiintoista teemaa, ja yksi näistä teemoista on myös aika, vanhuus ja tämmöinen vähän katuminen. Vähän tilinteko. Ja mä en tiedä, onko Sergio Leone tarkoittanut sen sillä lailla, kun se teki näitä
teki tätä viimeiseksi jäänyttä filmiään sitten. Kyllähän sen piti tehdä sitten vielä Once Upon a Time in Russia piti tulla. Itse asiassa oli alkamassa kuvaukset, mutta sitten se heitti veivinsä ennen kuvauksia siinä. Mutta se pointti oli tässä, että niin kuin, olikohan Sergio Leone miettinyt tämän sillä, että tämä saattaa olla niin kuin mun tämmöinen niin kuin NS-testamentti-elokuva siinä. Jos mietitään vaikkapa justi Hyvät pahat rumat ja Huuliharppu Kostajaa, niin tämä on huomattavasti tämmöinen niin kuin seesteisempi ja hillitympi filmi. Tämä ei ole niin kuin mikään tämmöinen väkivaltaoperetti kuin esimerkiksi Hyvät pahat rumat tai varsinkin Huuliharppu Kostaja. Don't get me wrong, nämä on loistavia elokuvia. Nämä on mun yksiä suosikkifilmejä kautta aikain kyllä, mutta niin kuin tosiaan tämä on ehkä voisi sanoa jopa niin kuin sellainen kypsempi elokuva kyllä. Joo, tämä on hienosti lavastettu nämä Brooklynin kulmat, mitä tässä on, ja hienosti kuvattu erityisesti. Oliko se Tonino Delli-Colli, joka oli tässä kuvaamassa. Ja tämähän oli hirveätä paskaa sai niskaan, kun tätä kuvattiin New Yorkissa, mutta kun about kaikki tekijät oli sitten italialaisia, niin jopa Ronald Reagan luin jostain, että Ronald Reagan alkoi tutkimaan sitä asiaa, että mikäs tämä homma, että näyttelijäliitot ohitetaan sitten tämmöisellä hommalla, mutta siis italialainen elokuva kyseessä ja niin kuin näin, niin se oli se selitys sitten. En tiedä, miten tässä asiassa kävi. Joo, tää on tosi eeppinen, että tämä perusversion pituus on 229 minuuttia ja se on se versio, mitä on ollut aina tässä VHS:llä ja sitten tuossa Blu-raylla ja siinä DVD:llä. Se on varmaankin se versio, mitä useimmat ihmiset on nähnyt, varsinkin tällainen digitaalisella aikakaudella. Mutta tiesittekö sitä, että kun se tuli USA:ssa niin ensi iltaan, niin se oli vaan 139-minuuttinen versio, eli sitä oli ilman Leonen tietämystä typistetty niin kuin Juman kautta melkein puolet pois sitten. Niin kuin. Se on kyllä hullua ajatella sitten, että näin on tapahtunut. Ja Sergio Leone ei ole, tai on sanonut, että tämä ei ole mun versio, tämä ei ole mun edes elokuva. Ja siinä oli niin kuin muutettu tämä tarinan rytmi sillä lailla, että se on niin kuin kronologisesti, eli ensin nuoruus, sitä on typistetty ja sitten siirrytään siihen niin kuin periaatteessa pääaiheeseen, eli se, tiedätkö, tämä mafiaveljet toiminta siellä, missä on Woods ja De Niro siinä ja sitten myös itse asiassa William Forsythe on se yksi niistä 4 konnasta sit, mitä siinä on. Joo, ai saakeli. Mä en edes tiedä, miten se versio toimii kyllä se niin kuin tää USA-versio. Olisi kiva joskus ihan kuriositeettina nähdä. Siis se on varmaan hirveätä paskaa, koska tässä on niin kuin tosi oleellista myös yksi teema, aika. Ja tää hyppii niin kuin ajan tasoilla sillain niin kuin varsin ehkä yllättävälläkin tasolla sitten kyllä. Kaikki muistaa sen frisbee-kohtauksen. Niin, siis, ja se on niin kuin tosi keskeinen komponentti tässä, että niin kuin jos se poistetaan, niin tää ei todellakaan varmasti ole enää yhtään sama elokuva. Mutta siis pitkä tämä on. Todellakin pitkä ja siis tää Jumalan kautta tässä oli 251 minuuttinen versio tässä Michaelin laittamassa 4K-julkaisussa. Oli sekä 4K että Blu-ray sitten ja oli myös tämä tavallinen versio sitten ihan 4K:na, mutta ei Blu-rayna. Mutta tässä nyt sitten kerrotaan, että mitä tässä nyt on ja onko se niinku oleellista. Eli mä oon kirjoittanut ylös tänne sitten, että about kronologisesti, että mitä tässä on ja suurpiirteisesti mitä tapahtuu. Eli ensimmäinen poistettu kohtaus tulee, olisiko se ollut 90 minuutin kohdalla, vähän sen jälkeen. Eli itse Nurse Ratched, eli Louis Fletcher näyttelee tässä ja se tulee siinä, kun De Niro menee käymään siellä hautuumaalla ja se menee sinne hautakammioon sitten, missä se näkee kavereitten ne hautakammiot, ne ruumiitten nimet, tai hautakivet siis näin, näkee sieltä, niin sitten Louis Fletcher tulee sitten, että jaa morjesta, että mitä sä täällä teet, että ootko tullut miettiin, että niin kun säkin haluat rakentaa hautakammia. Se tulee vähän niin kuin kyselee ja johdattelee sitä sillä, että se mitä tää poistaa mun mielestä tää pidennetty versio, tai se mitä se tuo lisää, se mitä oli poistettu lyhyestä versiosta ja mitä tämä pitkä versio tuo lisää näin niin kuin pääpiirteistä, mikä on mun mielestä merkittävintä. Se tuo enemmän sitä niin kuin, vähän niin kuin, enemmän lihaa tai juonen ympärillä. Siinä mielessä tässä niin kuin selvästi näkee sen juonen, miten tämä James Woodsin hahmo sitten on pelannut tämän pelin, että miten se johdattelee De Niroa kohti oikeaa suuntaa sitten.
Ja niin, siellä on semmoinen musta auto, joka siellä seuraa, ja De Niro yrittää mennä juttelemaan sen auton kuskin kanssa, mutta se auto kaahaa pois. Ja tässä selvästi käy ilmi, että okei, tämä musta auton kuski, niin se niin kuin seuraa sitä tarkkailee. Ja tämä Louis Fletcherikin vaikuttaa siltä, että okei, kyllä se tietää, että sillä on niin kuin repliikit sanottavana tälle Noodlesille sitten, että joku on käskenyt sen sanoa. Sitten seuraava poistettu kohtaus tapahtuu sillä kohtaa, kun toi on mennyt ampuun sen Burt Youngia sinne, ampuu sitä silmään. Puh, se on siisti kohtaus. Hyvä ammuskelukohtaus. Sitten kun De Niro painaa kaasua ja se auto hyppää sieltä sinne järveen, niin tässä on pieni uiskentelukohtaus sitten. Eli toi James Woods on huolissa, että ei vitsi, Noodles on hukkunut saakka, eli Max on huolissa, että mihin on Noodles kadonnut tälle. Se tulee pieni takauma siitä kohtauksesta, mikä oli siellä lapsuudessa, kun toi pelleili toi Max, että se hukkui ja sitten Noodles etsi sitä hädissä. Tämä on vähän niin kuin vertauskuva. Ja mielenkiintoisesti tämä petaa myös sen roskakompaktorin mun mielestä. Siellä oli semmoinen ruoppauslaite, että olisiko tässä niinku semmoinen niinku viesti siitä, että mitä tuleman pitää. Todellakaan en mä ala niinku yhtään keskustelemaan sitä sen enempää, koska niinku siellä voi olla ihmisiä, jotka eivät tätä nähnyt. Ja se loppu on tietysti niinku oma debaattiinsa kyllä, niin ei mennä siihen ainakaan tässä kohtaa vielä. Niin. Joo. Sitten oli semmoinen, kun itse herra tuottaja Arnon Milchan näyttelee tätä autokuskia siinä sitten, ja se ennen sitä raiskauskohtausta, tietäjät tietää kyllä, niin ne keskustelee siitä, että joo, että mä oon juutalainen ja että täytyy saada rahaa ja täytyy olla rahaa. Ja sitten se vähän niin kuin sellainen moraalinen, heittää vähän niin kuin moraalisen pallon sitten Noodlesin hanskaan, tämä perusduunari siinä sitten. Että mä en tiedä, oliko se mitenkään kauhean oleellinen keskustelu mitenkään, että niin kuin ihan niin kuin ansaitusti mun mielestä tämä oli poistettu kyllä, että Sitten tämä Eve, niin se itse asiassa sama muija, mä en muista sen nimeä, mutta se mikä alussa ne mafiosot ampuu, kun se on siellä takaumassa, niin se sama muija näyttelee tuossa ihan loistavassa sitten tuossa Michael Mannin, anteeksi, tuossa William Friedkinin tuossa Live and Die in Alassa, se on se huoraa näyttelee siinä, mikä on vähän niin kuin se vasikkana siinä sille poliisille sitten, niin sama näyttelijä näyttelee tätä Eveä, ja siis tää on hädintuskin edes hahmo tässä teatteriversiossa, mutta Evellä on nyt iso kohtaus tässä, kun tää De Niro on kännissä sen raiskauskohtauksen jälkeen baarissa, ja Eve tulee, että okei, miksi sä oot noin surullinen, jää mitä mennään paneen, ja sit se menee paneen sitä, ja siinä oli pitkä pätkä sitä, ja toi niinku, se Eve vähän niin kuin ilmestyy teatteriversiossa vaan ruutuun, mutta siinä oli se selvä se tapaaminen sitten, että miten De Niro tapaa sen siinä. En mä tiedä, onko se kauhean oleellinen hahmo siinä, mutta ihan kiva hetki oli nähdä, että miten se oikeasti tapasi. Ja kiva hetki nähdä niin kuin enemmän tätä Eveä, nimittäin onhan kyseessä kyllä hyvännäköinen muija sitten kyllä. Sitten oli semmoinen auton räjähdyskohtaus, se on sitä ennen kuin se uutisissa kattelee sitä, että joku auto on räjähtetty, niin tässä pedataan tätä senaattori Baileytä siinä sitten. Tämä oli aika nopea kohtaus, että mä en tiedä, kyllä se olisi ihan hyvin varmaan voinut ollakin tässä teatteriversiossa. Eli se De Niro hautuumaalla ja sitten se musta auto räjähtää siinä, että mutta en mä tiedä, kyllä ihan hyvin se tulee sama juttu selville siitä, kun se katselee sitä telkkarista kyllä. Sitten iso poisto oli siinä sitten, kun Max, eli tämä senaattori Bailey, keskustelee tämän Treat Williamsin esittämän hahmon kanssa siellä kekkereillä siinä. Ja tässä tulee mun mielestä todella tärkeä plot pointti siitä, että se selittää, että kuinka hänelle on käymässä huonosti kun on tulossa ne kuulustelut siinä sitten, niin se oli pitkä tosiaan semmoinen niin kuin keskustelu siitä asiasta. Joo, Treat Williams on kova jätkä ja se oli hauska nähdä taas niin kuin lisää siltä, mutta mä en tiedä. Oikeastaan jokaisen näistä poistettuun kohtaukseen mun täytyy sanoa, että mikään näistä ei ole kauhean tärkeää. Siis mulla ei ikinä ollut mitään epäselvyyksiä ymmärtää tätä juonikuvioa tässä ilman näitäkään. Vaikka tää niinku tuo enemmän sitä lihaa siihen luitten ympärille, että mikä se suunnitelma on. Mutta ei se mun mielestä edes ole kauhean oleellista, tiedätkö. Senaattori Bailey, se on hyvä, että se pidetään sottana mystisenä hahmona, että se on pystynyt junailemaan tämän kaiken. Että nämä perusasiat tulee ihan yhtä hyvin selville sitä ilman kun niitä ei kerrota. Eli show
Show, don't tell. Se on tosi hyvä. Ja niin kun, Sergio Leonella ilmeisesti oli suunnitelmassa tehdä 296-minuuttinen filmi, joka on jaettu 2 osaan sitten, mutta se ei tullut ikinä onnistumaan siinä ja sitten on sitten kuulemma olemassa vielä 269-minuuttinen versio, eli se olisi niin kuin sitten 18 minuuttia pidempi kuin tämä pidennetty versio, mutta ilmeisesti tässä on hyvin suuria ongelmia siinä, että se matsku on tosi huono kuntosta ja lisäksi jotain tekijänoikeusongelmia. Mä en kyllä tajua, että miten sulla olisi niinku tiettyihin kohtauksiin jotain tekijänoikeusongelmia, että soiko siinä sitten jotain musiikkia sitten, että tässähän soi toi Yesterday, niin onko sillä jotain lisää Beatlesia siinä sitten, että en tiedä, mutta se täytyy sanoa vielä näistä kuvanlaaduista, näissä poistetuissa kohtauksissa, että nämä on kyllä aika paskaa, niin siis selvästi huomaa, kun se muuttuu se, tiedätkö, se kohtaus muuttuu poistetut kohtauksessa, niin se kuvanlaatu huononee niin kuin aivan selkeästi kyllä, että mä uskon, että ne on käyttänyt varmaan kaikki mahdolliset digitaaliset restauraatiokikat, että ne on saanut sen niin kuin näyttää edes siltä, miten se näyttää tossa, mutta kyllä se kuule, ei saakeli, ei se, jos ne on vielä huonommassa kunnossa, mitä nämä 269 minuutin versio, ne kohtaukset, niin ei niitä kannata kyllä pistää mitään, mutta olisi kyllä kiva nähdä ne sellainen niin kuin deleted skenessenä kyllä. Ja myös nämä kaikki poistetut kohtaukset, olisi kiva, jos olisi sellainen sikermä niin kuin deleted scenes. Ja varsinkin, jos se olisi vielä joku niin kuin, tiedätkö, elokuvahistorioitsija, aina joku johdanto siihen poistettuun kohtaukseen, niin se olisi kiva semmoinen ekstra. Mä paljon mieluummin katsolisin semmoisen version, kun sitten, tai ne poistetut erikseen, kun että ne on pistetty tähän niin kuin elokuvan sekaan. Mutta onneksi tässä on myös mukana sitten se ihan tavallinen, tuikitavallinen perusversio, johon me kaikki olemme tottuneet ja rakastuneet aikanamme sitten. Toivottavasti siellä ei ole ketään, joka ei ole nähnyt tätä elokuvaa. Pistä ihmeessä kommenttia, jos et ole nähnyt tätä elokuvaa. Tai oikeastaan, älä pistä kommenttia, mene ensin katsoa se ja pistä sitten kommenttia, että okei, nyt mä oon nähnyt tän. Se on ehkä parempi ratkaisu. Kuvanlaatu muuten, siis todella hyvä. Ihan saakeli hyvä, joskin olin vähän huolissaan tästä bitrateista, että tää huitelee jossain 35 megatavun ja 55 megatavun välillä sitten tää bitrate, mikä on aika huono, siis ihan oikeasti. 4K-kuvalle niin kun toivottavaa olisi, että se huitelisi jossain niin kun 70 ja 90 tienoilla. Että tää on niin pitkä filmi, niin miksi vitussa se on pitänyt änkeä yhdelle levylle? Okei, joo mä tajuan, että jos ei käytetä Seamless Branchille niin, ja ne olisi 2 levylle pistänyt, niin sitten taas yhtäkkiä ollutkin sitten niin kuin jo niin kuin 5 levyn setti kyllä. Mutta kyllä siis näin arvokas ja iso elokuva niin kuin vaatisi todellakin sen niin kuin jaon 2 levylle sitten, että en nyt tiedä mikä toi median koko, että oliko se, kai se 100 giganen levy kuitenkin ollut, mutta armottoman pitkä elokuva, niin se yksinkertaisesti ei mahdu tarpeeksi hyvin niin kuin sitten tommosilla, tai siis kunnollisella bitrateillä. Joskin mähän sanon, että tämä näyttää tosi hyvältä, siis ihan vittu eri maailmasta kuin tämä haalean näköinen Blu-ray. Mä oikein katoin sitä. Siis värit on tosi upeat ja tällainen, tässä on paljon tarkkuutta kyllä. De Niro, ne maskeeraukset, paljon on tarkkuutta, erilaisia niin kuin kasvon uurteita. Se niin kuin tekstuurit niissä rakennuksissa, nämä tiilit, ne näyttää todella hyviltä kyllä. Ja mä oon ihan varma, että se näyttäisi vielä paremmalta, jos tää olisi tosiaan niin kuin, vielä se niin kuin 1/3 lisää sitä bitratea siihen, mutta niin kuin, en mä nyt sieltä niin varsinaisesti kyllä niin kuin nähnyt mitään siis semmosia niin kuin artefakteja kyllä. Joskin en mä katso yleensä leffoja sillä silmällä, että mä menen niin kuin, paussailemaan jollain suurennuslasilla katteleen pikseleitä, että näkyykö tässä palikoitumista tällä. Mutta siis niin kuin, tällainen niin kuin katselemalla katselleen en huomannut yhtään mitään semmoista niin kuin pakkausongelmaa tai mikään semmoista, mikä olisi vituttanut mua kyllä. Että siinä mielessä niin kuin onnistunut julkaisu sitten, että hyvin tehty huolimatta tästä pienestä puutteesta siinä kyllä. Joo, elokuva nyt sitten, niin kuin sanoin, niin ei se nyt sillain ehkä yllännyt sitten mun kirjoissa ihan nykyään enää sinne hyvät, pahat ja rumat ja huuliharppukosta ja asteikolle, mutta kyllä tää yltää mun mielestä ehkä vaikkapa vain muutaman dollarin tähden asteikolle kyllä. Ja voin kyllä kuvitella, että kun on ollut joku suuri Sergio Leone-fani, se on ensin katsellut näitä spagettivestelyä, se on, että joi, jumalauta, kun on kovaa paskaa tällä. Ja sitten se on odottanut tätä, kun tämähän oli tuotantoputkessa juman kautta enemmän kuin 10 vuotta tämä filmi, että
tiesitkö sitä, että niin kun Sergio Leone jopa niin kun kieltäytyi kummisedän ohjaamisesta, kun sillä oli tää niin kun työn alla sitten. Että, siis mikälainen maailma olisi ollut, jos Sergio Leone olisikin ottanut kummisetäpestin vastaan. Että, en tiedä. Mutta siinä kiinnosti enemmän tehdä tämä hirveän monimutkainen tuotanto, paljon vaikeuksia siinä tuotantoprosessissa. Ei ollut rahaa, oli rahaa, sitten ei ollut tarpeeksi rahaa, iene. Näin, omistajuus vaihtui niin kuin tälle tarinalle moneen kertaan tällä. Mutta niin kun, sitä olin sanomassa, että niin kun, jos on niin kun tottunut Sergio Leonen näihin värikkäisiin ja vauhdikkaisiin lännen seikkailuihin, niin semmoinen tyyppi, joka meni sitten ensiltaan kattoon tätä, tai joku tyyppi, joka ei ole nähnyt muuta kuin ne, ja nyt katsoo tätä odottaen samaa, niin aivan taatusti tulee pettymään. Että tämä on tämmöinen kypsä teos, seesteinen teos. Teemana on ystävyys, pettäminen, aika, ajanpuute, vanhuus, katumus. Niin, että niin kun ei yhtään sen tyylinen räiskittely sitten kuin nämä aikaisemmat sitten, että hieno elokuva kyllä. Mä annan tälle kuitenkin 4 tähteä sitten, että mä en ole enää tälle 5 tähteä. Että kyllä tässä niin kuin nämä ongelmatkin on, että jos miettii tätä niin kuin nimeä Suuri gangsterisota Suomessa, niin ei tässä juuri ollenkaan kyllä gangstereita sotimassa sitten. Semmoinen pieni huomio pitää sanoa, että mun suosikkihahmo on Danny Aiello tässä, että se on se poliisipäällikkö, jonka vauvanne sitten niin kuin vaihtaa toiseen vauvaan ja sitten se on niin kuin iloinen, että jes, mulla on poika nyt ja sitten menee vaihtaa sen vaippoja siellä sairaat, ui, vittu mä näen sen kikkelin tällä, se ottaa vaipat pois, sitten se näkee pimpin siellä ja sitten okei, what the fuck is this, what the fuck is this, what the fuck is this, se on ihan loistava kohtaus siinä, se on humoristinen kohtaus kyllä se ja kerro oma suosikkikohtaus tästä elokuvasta kyllä. Joo, hirveä mammutti kyllä, että kyllä siinä koko iltapäivä mulla meni, kun mä kattelin sitä eräänä sunnuntaina sitten. Mutta kyllä se sen arvosta on. Se on vaativa, mutta on se palkitseva elokuva. Ja en edes maininnut Ennio Morriconen musiikkia. Luonnollisesti se on ihan mestarillisesti kyllä tässä. Mestarillista musaa kyllä tässä elokuvassa sitten kyllä. Kaikin puolin suositeltava teos. Jos nyt ei tietyt tämmöiset eksploitaatiiviset kohtaukset sinua häiritse, eli siinä on pari raiskauskohtausta ja tämmöisiä brutaaleja yllätysväkivaltakohtauksia, niin jos näin häiritte, niin se on antoisa elokuva kyllä. 4 tähteä ja kiitos, että katsoit tämän versiohallinnan sitten tästä ja vielä lopuksi kiitoksia Michael. This is awesome, yeah! This is the life of a VHS man.